Kyllä, tuntematon laite. Mitenkä sattuukaan, että juuri takuajan umpeutumisen jälkeen lasien 4-pikkuadra ei enää toimi. Tämä laite on tässä raksuttanut nyt tämän päivän. Okei. Annettakoon se, että raidin uudelleen rakentamisessa voi mennä useita tunteja. Kyllä voi. Kyllä. Ihan totta. Mutta nämä kaikki levyt, mitä täällä on sisällä, on tyhjennetty. Mitään tietoa ei enää tarvitsisi kopioida mihinkään. Ja mielestäni viimeksi kun tämän asensin, niin tämä oli käyttövalmis saman tien, kun vaan laitoin johdot seinään ja niin kun laitoin johdot koneeseen ja sitten alustin levyt raidilevyiksi. Nyt ei, kato, ei. Eihän tämä nyt näin voi toimia. Ei missään tapauksessa. Tiedättekö mitä? Tämä laite on ihan täys paska. Tämmöisellä laitteella ei tee yhtään mitään. Se, kuka tämän laitteen on joskus tehnyt, niin mä en kyllä tiedä, mitä se on ajatellut. Mä en ole koskaan pitänyt lasien tuotteesta, mutta silloin kun näitä hommattiin, niin tää tuntuu olevan ainoa suht hyvä ja monipuolinen vaihtoehto siihen aikaan. Ja kuinkas nyt kävikään? Kuinkas nyt sitten kävikään? Tästä voimme vielä, jos haluatte nähdä, niin katsoa, että mitä tarkoittaa nämä. Blinking blue. Lasien 4-pikkuadra is starting up. Front LED and LEDs of functional discs become solid blue when initialized. Kyllä. Ja kuuletteko tämän äänen? Olen hetken ihan hiljaa, josta vaikka kuulisitte, että mitä täällä tapahtuu. Tuo ei kuulosta kyllä ihan normaalilta. Jännä juttu silleen, että tämä tässä nyt jotenkin heti takuajan umpeuduttua meni paskaksi. Todella jännä juttu. No, siis onhan tässä nyt niin kuin hyvät ominaisuudet. Tässähän on 4 kelkkapaikkaa ja niin kuin nämä voi lukita tällä lasien tällä universaalilla lasien all-in-one avaimella niin kuin näin. Kattokaa kun se menee lukkoon. Noin. Kato, nyt se ei tuu sieltä enää pois. Se on kiinni. Voi. Se on kato lukossa. Se meni lukkoon. Ootsi vaan. Tää on kyllä siis. Tässäkin ihan uusi levy. Ei saatana toimi. Mikä siinä niin kuin on? Kuinka vaikeeta on tehdä tällaisia laitteita, jotka niin kuin toimis pidempään kuin 2 vuotta? Oma moka, kun hyväksyin tämän merkin, mutta niin kuin sit
Miksi tehdään tällaisia tuotteita, jos ei enää niinku toimi? Miksi? Mä vaan kysyn. Tää on Ranskassa tehty nää, tai ranskalainen firmahan tää on, ja on oikein niinku Neil Bolton, mikä toi on suunnitellut, joo. Hienot vilkkuvat LED-valot täällä on ja kaikki niinku viimeisen päälle. Ensinnäkin tää laite on käynyt siitä asti, kun tää on tullut, niin helvetin kuumana. Pitää helvetinmoista meteliä. No on se kuitenkin siis toiminut, en mä nyt voi sitä sanoa. Se on toiminut tasan se nyt sen 2 vuotta. Ja nyt sitten, ei. Mä näytän teille vielä yhden jutun, mikä on mun mielestä aika siistiä. Jos mä käynnistän tän näin. Hop. Lähti väärä levy. Eli jätän vaan ton viimeisen levyn, muistaakseni se oli se. Nyt se toimii. Nyt se näyttää, että näissä asemissa on jotain vikaa. Ja nyt tämä palaa sinisen. Mikä on? Edelleen tuntematon laite. Missähän voisi olla vika? Kaikki levyt toimii. Mutta tää on lopputulos. Siis joo, kyllä. Jos tää niinku toimisi, niin saishan tää yhden kovalevyn kiinni. Olisihan se nyt niinku jotain. Mutta siis koko Suomen kansa ja kaikki, ketkä tätä videoa koskaan kattoo, niin älkää ikinä ostako lasia. Älkää ikinä ostako lasia. 5/5 paska tuote. Jos haluatte niinku heittää, niinku ostaa tavaraa, mikä ei toimi kun tasan sen aikaa, kun se takuu on voimassa, niin ostakaa sit lasia. Mulla on ollut huonoja kokemuksia lasien levystä jo muutenkin. Tää niinku on viimeinen niitti. Mä en enää ikinä koske lasien tuotteisiin. En enää koskaan. Ja toivon, että tekään ette enää tee sitä koskaan. Joo. Lasi 4 Quadra. Semmonen laitos.